Hyvää huomenta. Pörsseissä höykytys on jatkunut. Sijoittajamurheet hakevat vertailukohtaansa keskiajan kurjuudesta saakka. Laukkaavat hinnat, sairaudet ja sota ovat kaikkien mielessä. Yleensä sijoittajana voi rajata omia riskejään hyvällä yhtiövalinnalla. Sekulaarisia eli pitkäaikaisia kasvutrendejä nauttivien teknoosakkeiden kanssa harvemmin tarvitsee stressata, mihin makrotalous sutii. Esimerkiksi vuonna 2018 kaikki pörssit jäävät pakkaselle, mutta eniten lasku osui makroriippuvaisiin teollisuus- ja energiaosakkeisiin, kuten tästä kuvaajasta nähdä saattaa. Tuolla maailma kävi kyllä lyhyessä teollisuustaantumassa ja Yhdysvaltojen ja Kiinan kauppasota dominoivat otsikoita. Mutta kuten tämä internetin ihmeellisestä maailmasta poimittu kissameemi hyvin tiivistää, makro on nyt kaikkien sijoittajien murhe inflaation ja korkojen nousun takia. Tämän monet teknosijoittajat ovat saaneetkin jo huomata, kun korkojen nousu on syönyt jopa puolet heidän yhtiöidensä markkina-arvoista. Nyt edes tuloskausi ei ole saanut käännytettyä sijoittajan täyttä huomiota yhtiökohtaisiin fundamentteihin. Huolimatta hyvinkin vahvasta tuloskaudesta ja messevistä tulosylityksistä, keskimäärin kurssireaktiothan ovat olleet negatiivisia niin Suomessa kuin Yhdysvalloissakin. Puhutaan tällä videolla, miten Ukrainan tilanteen eskaloituminen vaivaa sijoittajia. Sitten vilkaistaan muutamaa valopilkkua, miten maailmantalouden umpisolmut ovat aukeamassa. Lopuksi tarjoilen pidemmän katsauksen orastavaan palkkainflaatioon ja miten se vaikuttaa pörssiyhtiöihin. Joukossa on häviäjiä, mutta myös voittajia. Kiitän tässä vaiheessa videon katsomisesta, muista laittaa peukkaa ylös ja kommentoida, jos opit jotain uutta ja viihdyit. Inflaation riesan lisäksi otsikoihin on pyristelyt Venäjän ärhentelyt Ukrainan suuntaan. Periaatteessahan banaanivaltion tasolle vajonneen Venäjä voisi ignorata finanssimarkkinoilla, mutta maalla sattuu olemaan maailman suurin ydinasearsenaali. Se tuottaa muun muassa melkein puolet maapallon palladiumista ja merkittävän osan muistakin raaka-aineista. Se tuottaa paljon energiaa sekä sillä on autoritäärinen johto päämäärineen, josta ulkopuolisen tarkkailijan on vaikea pysyä perässä, vaikka sijoitus Twitterin ulkopolitiikka-asiantuntijoista voi saada toisenlaisen käsityksen. Kukaanhan ei oikeasti tiedä, mihin konflikti lopulta kärjistyy, ja historiassa tiedetään valitettavan monta esimerkkiä, missä aluksi suhteellisen harmiton tilanne on eskaloitunutkin isoksi sodaksi. Eeppisin esimerkki lienee ensimmäinen maailmansota, johon Eurooppa unissa käveli reilu 100 vuotta sitten. Silti, mikäli ei usko konfliktin eskaloituvan globaaliksi ydinsodaksi, mikä ei taida olla perusskenaario edes Kremlissä, voi pörssien suhteen olla suhteellisen rauhallinen. Totta kai Venäjän sidonnaisille firmoille tästä tulee harmia, mutta kokonaisuutena finanssimarkkinat ovat pärjänneet isoissakin konflikteissa kohtuullisesti. Eilinen kurssilasku oli luonteeltaan myös vallan tasaista, mikä viittaa oikean syyn siihen olevan jossain muuallakin kuin pelkässä konfliktin pelossa. Tässä näytti vielä Helsingin pörssin yleisindeksin kehityksen, johon olen merkannut eri terrori-iskuja ja sotia 2000-luvulla. On vaikea sanoa lopulta, paljonko tällaiset eskalaatiot ovat pörssiä heilutelleet, sillä pörssin arvostustaso vaihtelee yli ajan. Korkotaso on muuttunut ja esimerkiksi Georgian sota elokuussa 2008 osui keskelle käsiin räjähtävää finanssikriisiä. Lienee silti turvallista muotoilla, että pääosin pörssiä ajaa tuloskasvu, ei geopoliittiset konfliktit. Pieniä valonpilkahduksia on kuitenkin nähtävissä siellä ja täällä maailman taloudessa. Konttiliikenteen Goljatti, tanskalainen Maersk, uumoili, että konttiliikenteen pullonkaulat helpottaisivat vuoden puolivälin jälkeen. Nythän konttiyhtiöt vuolavat kultaa ja muut yhtiöt ovat kustannuspaineessa, kun konttilogistiikka on sekaisin maailmalla. Tämän solmun aukeaminen olisi yksi avaintoimintaympäristön normalisoitumiseen. Tilannetta kuvaavaa on, että normaalisti paljon vaatimattomampaa tulosta näkevä Maersk teki viime vuonna nettotulosta peräti 15 miljardia euroa, mikä on melkein enemmän kuin koko Helsingin pörssi yhteensä. Jos sinun omistamat pörssiyhtiöt valittelevat korkeita rahtikustannuksia, niin ainakin tiedät, ketä katsoa syyttäviin silmin kulmien alta. Ja jos suomalainen kateus meinaa jo herätä, ei hätää, konsensusennusteet odottavat Maerskin tuloksen romahdusta lähivuosina. Myös yhtiön osakekurssi, johon pitäisi olla teoriassa ladattuna kaikki informaatio, mitä markkinalla on käsillä, näyttäisi ainakin lyhyellä välillä sulattelevan käänteen mahdollisuutta. Toisaalla maailman suurin iPhoneen kasaaja Hon Hai kommentoi viime viikolla sirupulan olevan helpottamaan päin. On mielenkiintoista nähdä, kun kaikki kasaavat kilpaa varastoja ja samaan aikaan sirutuotantokapasiteettia lisätään vauhdilla, hukummeko pian ylimääräisiin siruihin maailmalla. Voimakas inflaatio on heittämässä pörssiyhtiöiden ja niiden osakkeenomistajien eteen haasteita, joita ei ole koettu vuosikymmeniin. Viime vuosinahan käytännössä kaikki, mikä vaan voi sataa pörssiyhtiöiden ja niiden osakkeenomistajan laariin, on satanut sinne kultaisena suihkuna. Globalisaatio on mahdollistanut työn siirtämisen halpamaihin.
Korkojen lasku on helpottanut velanhoitokuluja. Alhaisempi yritysvero on jättänyt enemmän voittoviivan alle sitä hyvää. Tämän kehityksen voimakkuus on vaihdellut maittain, esimerkiksi Suomessahan ilmiö ei käsittääkseni ole ollut kovin voimakas. Sen sijaan maailmantalouden keskipisteessä Yhdysvalloissa kehitys on ollut silmiinpistävää. Kehityksen voi tiivistää yhteen kuvaajan. Tämä ei ole täysin ortodoksia mukainen graafi, mutta tässä on rinnastettu työntekijöiden tuottavuus ja kotitalouksien mediaani reaalitulot keskenään. Mediaanitulo on siis se keskimmäinen eli tyypillinen tulo taloudessa, ja reaali tarkoittaa, että siinä on huomioitu inflaation eli hintojen nousun vaikutus. Nämä kulkivat vielä 80-luvulla käsikädessä, kunnes tuottavuuden kasvu jätti reaalitulot taakseen. Tämä erotus on kilissyt tosin pörssiyhtiöiden niiden omistajien lompakoihin. Nykyisessä inflaatiodebatissa 1000 taalan kysymys on, onko inflaatio ohimenevä harmitus, joka johtui pääasiassa pandemian poikkeustilanteesta ja mega-ilvytyksestä, vaiko olemmeko uuden aikakauden edessä, missä työntekijöiden palkat lähtevät kehittymään suotuisasti? Huomautus, suurin osa säästäjistä on myös työtä tekeviä ihmisiä, joten palkkojen parempi kehitys on varmasti mieluisaa kuultavaa. Nämä videot tehdään kuitenkin pääosin sijoittajavinkkelistä ja sijoittajien edut eivät välttämättä aina ole yhteneviä muiden intressiryhmien, kuten juuri työntekijät kanssa. Yritän siis tasapainotella neutraalisti kieli keskellä suuta näiden eturyhmien välillä. Jatketaan aiheesta. Yhdysvalloissa inflaation vuosivauhti on nyt hyvin korkea, reilu 7% ja euroalueella noin 5%. On vaikea kuvitella korkean inflaation jatkuvan, sillä energian tai käytettyjen autojen hinnat tuskin raketoivat kuuta kiertävälle radalle. Jossain vaiheessa suhteellinen inflaatiovauhti hidastuu jo väkevän vertailukauden takia. Mutta jos hintojen nousupaine tarttuu työntekijöiden hiivaisin palkkatoiveisiin, on inflaatiotaikinan ainekset kasassa. Tätä pelkoa kuvaa hyvin Englannin keskuspankin pääjohtajan kiekaisu viime viikolla, että älkää hyvät ihmiset vaatiko suuria palkan nostoja. Itse vajaa 700 000 euroa vuodessa tienaava pääjohtaja sai ymmärrettävästi hieman kitkerää kritiikkiä kannastaan, mutta se paljastaa hyvin, miksi rakenteellista, liian nopeaa inflaatiota pidetään niin hermostuttavana ilmiönä myös keskuspankkipiireissä. Finanssikriisin jälkeen sijoittajat ovat tottuneet maailmaan, missä työttömyysaste on korkea ja inflaatio on matala. Se on ollut osakkeille herkullista, koska korkea työttömyys on ollut hyvä syy keskuspankeille elvyttää jatkuvasti, ja vuorostaan matala inflaatio ei ole toiminut jarruna elvytykselle. Toki korkea työttömyys on kansantalouden kallista ja ruokkii populismia, kuten politiikassa on nähty viimeisen 10 vuoden ajan, mutta osakkeethan ovat yllättävän resilienttejä tällaisille ilmiöille. Nyt näyttää siltä, että nämä seikat eivät enää päde. Pääomasijoittajatalo KKR oli hyviä käppyröitä aiheesta, miten työmarkkinat ovat hyvin kireät jo Yhdysvalloissa. KKR lienee suomalaisille tuttu, se omistaa osan muun muassa Carunasta, jonka sähkönsiirtolaskuja varmasti suomalaiset rakastavat. Yhdysvaltojen väestönkasvu on ollut voimakkaampaa kuin länsimaissa yleensä. Kuitenkin myös siellä väestönkasvu on hidastunut ja kiristynyt maahanmuuttopolitiikka on entisestään vähentänyt saatavilla olevan työvoiman kasvua. Vähemmän työtä tekeviä käsipareja tarkoittaa hitaampaa talouskasvua sekä kireämpää työmarkkinaa. Toinen työvoimaa rajoittava seikka on kasvanut eläköityminen koronapandemian aikana. Kenties moni ihminen on priorisoinut arvojaan uusiksi tai jäänyt esimerkiksi tukevien säästöjen avulla pois työelämästä. Virallinen työttömyysastehan on Yhdysvalloissa 4%, mutta KKR laskelminen argumentoi, että todellinen työttömyysaste on vain 1-2%. Tätä perustellaan sillä, miten herkästi työntekijät uskaltavat lopettaa työnsä tällä hetkellä. Vaikeassa työmarkkinassa harvempihan uskaltaa irtisanoutua, koska työn hakeminen on silloin vaikeaa. Vain vähän karrikoiden muotoiltuna, kaikki saatavilla olevat käsiparet ovat jo sorvin ääressä ja loput muutama prosentti vekslaa työpaikkojen välillä palkankorotuksia jahdaten. Etenkin matalapalkka-aloilla palkkakehitys on ollut voimakkaampaa. Pääomasijoittajana KKR on antureita omistamiensa firman kautta ympäri taloutta ja toimitusjohtajien kommentit tukevat kuvaa hyvin kireästä työmarkkinasta, missä osaajia on vaikea houkutella töihin. KKR ennustaakin palkkojen nousu jatkavan vahvana kautta linjan seuraavina vuosina, vaikka samaan aikaan inflaatio maltillistuisi keskimäärin noin 3%. Vanha kikka siirtää työpaikat ulkomaille ei enää toimi kuten ennen. Palkkaerot Yhdysvaltain ja Kiinan välillä ovat kaventuneet huomattavasti, mikä tekee tuotannon siirtämistä hikkipajoihin vähemmän houkuttelevaa. Toisekseen palvelualueen työt tehdään paikallisesti tässä ja nyt, eikä niihin auta muuta kuin saada se työntekijä paikan päälle. Totta kai eihän pörssiyhtiöt jää tumput suorina seisomaan palkkainflaation kanssa paikalleen. KKR arvioi, että ne investoivat rajusti automaation ja tuottavuuden kasvuun vaimentaakseen palkkojen nousun vaikutusta niiden kannattavuuteen.
Tällainen investointibuumi on muuten positiivista taloudelle ja ruokkii näillä videoilla aiemminkin nostettua ajatusta kuohuvasta 20-luvusta, vaikka nyt tuntuu siltä, että champagne onkin vähän laimentunut. Siinäkin mielessä korkeammat palkat ja vahva palkkakehitys eivät suinkaan ole koko talouden kannalta välttämättä lainkaan huono asia, päinvastoin. Teknologisella kehityksellä on tendenssi viilentää inflaatiota ja nostaa kaikkien elintasoa, mikä on tietysti mahtava juttu. Pörssiyhtiöiden joukossa tässä kehityksessä on häviäjiä, mutta totta kai myös suhteellisia voittajia. Huolimatta investoinneista työn tuottavuuteen ja automaatioon, ei pörssiyhtiöt pääse yli eikä ympäri siitä faktasta, että osana niiden kustannuksia on ihka oikeat ihmistyöntekijät palkannostovaateinen. KKR arvioi, että palkkakustannukset ovat noin 12% mediaani SP500-yhtiön liikevaihdosta, mutta tämähän vaihtelee valtavasti toimialoittain. Erityisesti kuluttajatuote sekä teollisuusbisnekset ovat suhteellisesti työvoimaintensiivisempiä, joten ne ovat alttiimpia palkkojen ripeälle nousulle. Huomatkaa, että mitä korkeampi kannattavuus pörssiyhtiöllä on, sitä helpompi sen on sulatella korkeampia palkkakustannuksia. Esimerkiksi teknologia-alalla kovakin palkkojen nousu tuntuu suhteellisesti vähemmän kannattavuuksissa, koska ne ovat jo valmiiksi paksuja ja rasvaisia kuin hylkeen nahka. Sen sijaan aloilla, joissa kannattavuus on valmiiksi matala, saa kustannusten kanssa olla tarkkana. Palkkakustannusten nousua voi tietysti yrittää kompensoida automaation lisäksi myös hintojen korotuksilla, mutta kovan kilpailun aloilla, missä kilpailija tulee syömään markkinaosuuksia, se on helpommin sanottu kuin tehty. KKR arvioi, että nyt nähdyt ennätyskannattavuudet tulevat jäämään historiaan. Keskimäärin SP500 voittomarginaalit kutistuvat hieman, joskin jäävät edelleen suhteellisen korkealle tasolle. No, Suomeen keskittyvä sijoittaja saattaa heittää seuraavaksi ilmoille legendaarisen lauseen, ei koske Suomea. Totta kai kehitys on äärimmäiset ollut Yhdysvalloissa, mutta maailman johtotalouden ongelmat ja ilmiöt heijastuvat nopeasti kaikkialle. Myös Helsingin pörssin kannalta relevantilla euroalueella työttömyysprosentti on jo käytännössä alhaisemmalla tasolla kuin jopa ennen finanssikriisiä, kun talous vielä pauhasi kuumana. Euroalue ei ole niin tehokas imemään kaikkia käsipareja töihin, joten meille työmarkkina näyttää jo kuumalta ja onhan Suomessakin paljon valiteltu työvoimapulaa eri aloilla. Euroalueella palkkakehitys on kuitenkin toistaiseksi ollut vaimeampaa. Mitä sijoittaja voi tehdä tässä uudessa sijoitusympäristössä? Mitä suojauttaa salkkuun, jos inflaatio jyrää? Yksi idea on painottaa salkussa pörssiyhtiöitä, joilla on valmiiksi hyvin korkea kannattavuus ja kestäviä kilpailuetuja. Se tarkoittaa sitä, ettei niiden kannattavuus rusennu herkästi kustannusten nousuun, ja toisaalta sellaisten firmojen on helpompi vierittää inflaatio hintojen nostoina asiakkailleen. Kuvitelkaa esimerkiksi, kuinka helppoa Applen on brändin ja ekosysteeminsä voimalla nostaa hintojaan. Toisaalta vaikka meidän kotipörssin Outokummun teräs ei ole ihan niin uniikkia, etteikö asiakasta haittaisi jostain muualta, ja kilpailuhan on normaalisti raakaa. Osa pörssiyhtiöistä voi sanella hintoja, osa ottaa sen, mitä markkina antaa. Tietysti palkat ovat vain osa firmojen kustannuksia ja monillehan tällä hetkellä ne energiakustannukset taitaa olla jopa isompikin riasa. Jos inflaatio murehduttaa, valitse salkkuun mieluummin niitä, jotka sanelee hinnat. Toinen ajatus inflaatiosuojaksi on esimerkiksi kiinteistöt sekä infra, joskin tavallisen sijoittajan on vaikea ostella infrastruktuuria, kuten kokonaisia tuulipuistoja, ellei oma lompakko ole hervottoman kokoinen, joten tämän pitäisi tapahtua käytännössä rahastojen kautta. On myös hyvä tiedostaa, että korkeampi palkkainflaatio ja kireä työmarkkina oikeuttavat talouteen myös korkeammat korot. Siten rahan hinta tulee kallistumaan, millä on negatiivinen vaikutus pelkäisten pörssiyhtiöiden kannattavuuteen. Korkeat korot rusentavat myös arvostuskertoimia, mutta tämä efektihän on tainnut tulla jo sijoittajien syliin viime kuukausina voimakkaasti, kun korkealle arvostetut osakkeet on painettu tonttiin. Sijoittajana on myös tärkeää tiedostaa, että keskuspankki ei voi enää osakemarkkinan alle turvapatjaa heittää myrskyissä paikoissa, koska inflaatio on sitonut sen kädet. Olen toistanut tätä pointtia usein viime aikoina, mutta sijoittajat ovat niin tottuneita nopeisiin dippeihin viime vuosina, mille ei enää välttämättä ole yhtä vahvoja perusteita. Helppojen sijoitustuottajan aika on tältä erää ohi. Inderes.fistä löytyy tänään muun muassa Glastonin yhtiöpäivitystuloksen tiimoilta. Sen lisäksi muun muassa Marimekko ja Excel julkaisevat tuloksensa. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää osakepoimintoja hinnoitteluvoimaisiin yhtiöihin.